vannon, että mä en halua satuttaa toimittajia, en poliisiin, en tietenkään sivullisiin. Jos mä vaan saan tämän mun asian kuuluvia, mä saan päättää, että ymmärtää, että tää asia pitää tutkia. When people hide, people don't. You have to ask yourself, what's the difference? Tekeekö sille? Tarttee Gustafsson. Kuka sen edes olisi voinut tehdä? Mitä vaatii päästä käsiksi todisteisiin ja hävittää ne? Ja miksi joku olisi halunnut tehdä niin? Jos Karan tapauksessa pankki on valehdellut ja oikeus on silti päättänyt pankin hyväksi, niin me ei syytetä vaan pankkiin. Piti jatkossa. Ota ihan rauhassa. Eli ne on hengittänyt hermokasvua. Se on kokeillut niitä räjähteitä, se on myös kokeillut, että tapahtuu niitä räjähteitä käyntä. Syndromul Helsinki. Sâmbătă și duminică, de la 4 după masa, numai la canal de 2.